Kyllä. Kohta. Pysähdyimme vaan tälle pikku seisakkeelle tänne. No. Sen pikku kylään nimeltä. No, mä en nyt sano sen nimeä. Sen nimi olkoon salaisuus. Ihan siinä, kun vaan
siinä pumppua, mistä tarvitaan. Juu, pumppua, kato, ei se muuten liiku mihinkään. Mä halu... niin polkure siinä, niin tietenkin. Polkimet pitää vaan asettaa, taas ottaa tupla polkimet, että on helpompi. Polkimet. Kattelen tolle, kun joku. Tos nää kallioreikaukset on kyllä kivoja. Porkkanathan on 1,4 vauhtia. 3 vauhtia. Moottorivaunu päissä, välivaunu keskellä.
DM8:ssa ottaa sen matkan 187 istujaa ja 38 seisojaa. Huom, DM8:ssa voi ottaa seisojaa vain matkatavaroista. Kun on ja vain silloinkin kun on tyhjä. Eli voi ottaa molempia. Matkatavaroista on 2. Voi ottaa 19, niin se on 38, 225, 225 ihmisen matkan yhteen yksikköön. Onkin istujärjestys 3, täältä vähän 2? Ennemminkin porkkanassa se on DM8:ssa on silleen pikannissa, eli se peräkkäin, että ne on kaikki samaan suuntaan päädyssä sitten vastakkaista. Että silleen muuten niin menee kaikki istuu niin samansuuntaisesti. DM9:ssä on niin se S1:ssä, mutta se on 2, käytävä 2. Siellä ei ole niin, niin leveitä, että se ei ole saanut paljon enemmän penkkejä. Ehkä niihin olisi voinut teoriassa kyllä, mutta ne on tehdä leveämmin sitten. Mutta siis siellä on niin 2, käytävä 2, että siellä, niin kuin, siellä istutaan vastakkaisiksi. Se on vasta monen kulottelin päässä. Sitä yksityisautoja voi nyt näyttää. Ennemmin mä näyttäisin tätä voitonmerkkiä. Tähän on VE. Ja sehän tarkoittaa victory, eli voittoa. Tätä merkkiä tekee mieleen näyttää. Petteli. Voita merkki. Joo. Ihan kivasti tämä matka on mennyt, mutta nyt tämä pätkäkiskoosuus taitaa olla loppuun, että tulee se vaihde. Oliko pakko? Mitä? Oliko pakko sanoa? Tässä ai on vaihde. Tiedän kyllä, no. Se on tuo vessaniikkuna auki, sen voi käydä katsomassa ulos. Niin tietenkin voi käydä. Niin, sieltäkin. Mä en viitä tehdä. No, tää nyt on ainoa pysymys tällä matkalla, joka ei ole matkustajapysymys, niin sen takia ilmoitin tämän vahingossa, että Ollin vaihde. No, hei. Mitä turhia? Ei tässä radalla. No laitapa tässä, laitapa sitä. Laitapa vaan liru. No joo, toinen ei ollut vielä rivoa kieltä. Nyt nykäisi liikkeelle. Nyt me ollaan tässä valtion rataverkolla. Pätkäkiskoisuus tulee loppukohta. Minkä takia vaihteessa on tuollaiset numerot? Ja se on varmaan just tunnistamista. Kato se, että se tunnistaa se vaihde, se vaihde numerot sun. Niin sit pystyy, jos se on rikki se vaihde, niin pystyy myös ilmoittamaan. Vaihde 091 Ollin vaihde. Peruutus. Se on ehkä lähinnä niinku just tämän tunnistamista. Tai no, joku paremmin tietävä kertoo, kun ottaa rakemmin. Mä itse sanoin, että mä sen itse olen mielessäni aatettu. Tää on kolmas kippari, kun täällä on. Eikö nyt toisi kuvaa siellä johon? Tulos sieltä vaunusta toiseen. Nyt on kippari. Kyllä. Nimeä ei tarvitse sanoa ääni. No voi, se astu tossa. Joo, ei, mutta mä vaan tuli varmistaa. Mennään äkkiä palalla, jos siihen koskee. Vähän käsijarru. Joo, se on käsijarru, mutta siihen ei saa missään nimessä koskee. Pidettävä mielessä. Kässärikäännöksiä on aina muu surha yrittää tällä läksyllä tehdä. Tulee ikävän jälkeen. Kato aina, ettei kukaan edes leikillä ole vetänyt sitä käsijarrua. Tarkistaa, että se on pois päältä. Tai se taistaa sitten, kun se on päällä. Tähän mennessä kaikki kunnossa. Mitäs pientä heilunaa sitten tuli? Ja nyt kilometriä 44. Tästä pystyy aina seuraamaan, että missä mennään.
en, kun tätä katsoo, ikinä ole kukassa. Oli missä päin Suomea tahansa. Radaparallakin kirja pelastaa. Tilanteessa kun tilanteessa. Se löytyy kyllä täältä. Kato, sit tuolla on päästy pois, sit kun on päästy keräävalle, kun mä laittaisin, sä olit tässä siltaa. Tulemaan. Nyt tän osuuden mä pidän tän korvoradan osuuden auki. Se pysäytetään. Ei vielä. Tää on tarvittava.
kummikaan kippareista enää kuvaajalta. Minä asennutkohan tulee. Nyt tuli se silta. Siinä ei olisi betoniset ratapöydät tässä sillalla. Siinä oli yksi kumpita. Puiset pöydät. Ei oikein. Jostain kumman syystä.